No niin. Seuraavana skabassa vetää artisti nimeltä... Ootas mä katon vielä. Oi. Kotkan legendoja. Tämä on Akura. Let's go! Yeah. On maamme Suomi, mikä vittu sua vaivaa. Nyt ne lätkähanskat tippuu. Tu flaidaamaan, en käy epäreiluun pilkkusääntöjä sainaamaan, jotka tää sairas nykyhallitus sai aikaa. Ei vaivaa Petteri Orvot tai sairaalat. Ei vaivaa persut, käy nyt vanhoja kaivaamaan. Ei tuu hoitajille liksaa, mut almut me ansaitaan, koska nää aamut on aina raskaita. Joskus vituttaa niin, ettei kierrä verikää. Ja kaina asenteet tissiltä menne peritää. Ja turha selittää mitään, en aio esittää mitään. Aio vaan vesittää sitä ja tätä edistää. En aio kestittää enää näet herroin sentilkää. Käärisvät hihat ja nostasvat perset penkiltää. Menisvät töihin, sopeutumisen rahat takas. Nyt ne leikkurit veks, you evil motherfuckers. Oh! Bars! Terve! Nyt oli Akura, let's go! Mitä helvettiä? helposti. Riimit, ulosanti. Siinä oli sitä, halutaan syödä se mikki siellä mikkikopissa. Tässä oli nälkä kuuluu, ja sit se, että siinä mentiin äänenkäytössä ja muussa mentiin vähän ylös ja alas ja siinä oli sitä jotain tämmöstä, yes. Diggaan. Nimenomaan, siis nyt oli toi kaikki ulosanti, delivery, säkeistö, niinku tunnelma, kaikki oli niinku silleen, että minä olen tämän biitin herra, tää mikki on mun ja tässä ei ole ketään muuta. Ja niinku ihan vitun kova. Siis mulle ainakin Henkko tän illan niinku toistaiseksi niinku helposti niinku kovin. Ihan vitun sairas veto. Kova verse. Vitun kova verse. Nyt mä sanon ainoa huonon asian tässä vedossa. Sulla oli vielä 8 baaria käytettävänä huukkiin. Jos olisit tehnyt tuohon jonkun vitun kovan huukin, se olisi voinut olla suoraan tyyliin se voittajaveto. Mutta katsotaan miten käy. Tämä oli niin kova verse, että tääkin on kova. Eli oliko tossa vähän niin, oliko tossa sääntöjä rikottu? No vähän niin kuin. Ei ole sääntöjä rikottu. Mä kirjoitin, että mahdollinen 8 baarin huukki. Mutta se on vaan niinku veto, niin en mä tiedä mitä. Mutta on toi vähän semmonen mic drop verse. Just sellainen, tiedätkö, että mä lähden nyt menee. Te voitte pitää teidän skabat siellä keskenään, ne vitun kersat, tiedätkö, ja sit se lähtee menee. Hei, tämä on siis pissatauon paikka. Eli nyt jos on pissahätä, niin menkää nyt, koska nyt